tuota viikko aloiteltiin Jällivaaran keikalla. Sillä on Tuntretin laskettelukeskus tuossa. Nyt luuläjää kohti. Lähtee linjapuita keräämään, tuolta ovat raivonneet tuota voimalinjan kuppeita tai niitä turva-alueita, suoja-alueita, mitä ne on, niin lähtee niitä nyssäköitä kokkoilemaan tuolta tienlaijalta kyyttiin. Alkaa olla melko lailla päivä täys siinä vaiheessa. Kolmessattaa 96 kilometriä ajanut ja yhden tuota kuorma on vasta purkanut tuu. Taas ollaan pitkällä linjalla. Saa nähdä, siinä on poliiskontrolli tuossa Aitikin kaivoksella. Joutuuko sitä tuota syyn? Sitä alkaa Aitikin sivukiviläjiä näkymään. Sitä on ollut jo tuossa monta kilometriä tuossa metän takana. On ne valtavia kiviröykkiä. Voi sanoa, että sitä on silmän kantamaton. Räjäytyksiä tekevät. Siinä oli tuossa äskettäisen valotaulu. Niin oli kyllä tiistaina kello 20 on räjäytyksiä. Että mitä ne oikein täällä pamauttelee sitten? Että louhiiko ne? Että eikö täällä ole tiet muuttunut aivan? Minä en ole käynytkään täällä. Tuosta on ennemmin. Täällä on tullut ihan ohituskaistallinen nousu. Tumppereitahan täällä on.
ottaneet ottaa tuota louhiin jotain. Ehkä ne ottaa koeräjäytyksiä, vaan mitä ne. Linjapuita on täälläkin on hakattu. Monessa risteyksessä näkyy kasoja olevan. Mahtava tuuli on kyllä. Mahtaa sulla nuo minun tonnit tänne tienpää. Tässä on tuota voimalinjapuita on keräily. Ne on tosiaan siivonneet noita tienvarsia. Kuule sä voimalinjojen varsia tuolla. Niin. Oneska tämä on 1, 2, 3, 4, 5. Viies kohtakohan tämä on. Mistä ottakaa nämä on niitä puita, kun ei näy tuota. Leimoja. Katsotaan, että nämä on. Tuolla oli leima. Pitelee paikkaan. Ja on täällä näitä merkkiviivoja näkki on. Uikaa! Nythän se on kenkä täällä. Lunta se tässä. Missä se menee tuossa? Parisaan metrin päässä se linja. Tuo se tästä tulleehan se tästä tähti. Piru autostahan minä en muistanut kiristäjiä löysätä. Kilometriä, mitä sitä on tullut jo tälle päivälle, niin tuota. Toinen kurma ei ole edes vielä valaa. Päivän toinen kurma ei ole edes valaamis vielä. Kyyttiin vai ja himaa. Ei oo tälle päivälle tullu isoja kuvailuja tehtyä, kun johtajan kanssa ollaan puskurissa tuossa ajettu peräkannaa hallinta lähtiessä aamulla. Tämä on mennyt peltorit päässä koko päivän höpöttäisi. Ihan koko päivän. Muistanko minä oikein, että se on tuossa se leima. En hoksanut kahta, oliko siellä kuimmahaton tulla leimoja. Mulla tässä kurmassa on jo leimoja sen verran paljon, että jätetään tuo tuonne, jos se sattuu, että siellä ei muissa ollut tuolla. Tähän meni ohi taas yllättää mulla tämä pirissi. Olikin ne joku auto menossa ohi.
Melko vaihtelevaa painoa on näissä puissa, kun osa oli tuolla, että ei jaksanut täyttä kourallista nostaa ja nämä on taas kevyet. Mutta onhan tässä kyllä... Onhan tässä kyllä kymmeniä kilometriä väliä, mistä minä olen aloittanut tämän kerran. Kun se ei mene tässä tien vierellä tämä linja, kun se menee tuon pitkin kairoja. Voi olla, että nämä tuota menee kaikki kyytti. Menneekö? Eikö paljonko? Minä en kyllä kahtonut paljonko mulla. Mulla on mennyt tuossa vaakaamisesti sekaisin, kun minä tuolta yhdeltä pistolta, niin ollut muutama kourallinen, oli tukkia. Niitä nosteli ja ne on pirun nähdä vaakasin tuohon kuormaan matkaan. Siirsin tuon asfaltin varten niitä, kun ettei tarvi johtajalla enää alkaa peruuttelemaan. Samaa tuon ne sieltä. Olipa mukava kyllä käydä Jällivaarassa pitkästä aikaa. Tosiaan en ole pari vuoteen varmaan jäänyt. Siellä oli tosiaan liikenne. Liikennejärjestelytkin muuttunut. Paljonkohan se oli pirun vajaa tuo kärkeä? En muista. Se on suunnilleen pystynyt laskemaan jo kourallisia. Oon minäkään kahtomassa. Oho. No. Liian vauhilla. Meinasin lähteä valumaan alaspäin. Pikainen tsekki, että sieltä ei joku... Kylää ei ja puota 200 päähän. Tukijalat on päin vaikka mitä, kun liuutin tuota mäkkiä. Oho, ettei. Alas. Oho, meni tosi hyvää. Ratingit sekaan. Siinä ei mulla kyllä autossa auto ole vähän kevyen puolen. Mutta. Oho! Miksi minä nui olin lyömässä? Oho! Oho, se pitää huitasta yli. Semmonen siitä tuli. Semmonen operaatio. Noin, ja vilikku ei oo päällä, että se ei lääkyttämä. Oho, se jos on vähän jää vajiaksi tai valehteli ton. On meillä siinä mistä lisää kotimaisemissa. Tähän piti kaikki olla täällä niinkin pitää. Pitäis olla niinkin pitää. Siitähän sulla on yön aikana yksi tonni pois painoa. Lumisia pois. Hyvä, kun oli pohjapuut tässä kuitenkin.
pohjapuut tässä etunipussa, niin ei ole sitä puolen metrin kerrosta lunta tässä tiellä nyt. Nämähän suli jo kaikki pois, mitä tähän varisi. Tuolla piti äsken tehdä valtavia siivousoperaatiota, kun nosteli etunipun pohjalle. Älä tuolla on mitään. No. Mitä teki liikattu? Nyt niin sä tippuutit 3 tonnia alipainoa. Elikitä 4 ja 2, eihän siinä oo kun. 44 on. No se on just 42,5 tonnia, se on just. Justi hinsa. Katsotaan, onko tiistaa aamuna, niin nosturin jättetillä. Onhan tää. Oh, koetapa tulla sille kialle. Mittamieskin on töihin tulossa. Perässä aijat töröttelee tuolla. Oliko se? Oli se vissi. Puutetaanpa siihen. Meneekö raiti? Se on ilma. Tää tuntuu vaan. On sitä kuitenkin 2 astetta lämmintä, mutta... Ei sitä ollut aamusella, kun aste oli lämmintä tuossa. Maa oli vähän kohmassa. Menikö se pumppu edes päälle? Laitanko minä edes pumppua päälle? En ilmeisesti. Eiku onhan se päälle. Saattaa olla, että mulla ei juttu kauko. Kauko ei oo päällä. Siitä noin ja... Noin ja... Katsotaan, kun väärä, verkele väärällä puolella, että vipuu. Tää on vähän yletintä olo. Ho. Oh.
Ei tota puun päähänkin. Vesikö se tippaa sen tuommoinen ääni, kun... Niin kato millainen kahta, että niinku 400-500 kiloa oli hävinnyt kokonaispainosta tuosta kärrystä, kun suli ne lumeet pois tuosta. Siinä on hyvä takkalaan lumeen laittaa kouran. Hakkee paikkansa siinä. No, katsotaan kuin tämä on ruosteessa. Älä huoli, sehän lähti. Olihan ne tällaiset lukossa. Pikkusen nostetaan jalaksi. Ui. Jolla pyörähtää. Kapulokin, onko ne ollut välipuuna tuossa? Ui. Lähdetään vaan kahtomaan tuota. Kuin siellä on se sonkia tehty. On vähän semmonen kylmän kalskia tuo tuuli. Korvan lehdykäiset meinaa jäähtyä. Mielen oikaa aika tullut. Tehdastyöläisiä paljon. 5:50 kello, niin nehän alkaa tuota haalautumaan kahvihuone. Jumalauta, minkä näköisiä naisia myötä, kun mun lähti tehtaalle lähti töihin. Voi jummi jammi. Ois siinä kyllä kereenyt tuhun väliin. Ois vaan pukaan. Tai kerkeähän sitä vaikka mihin väliin. Ilikies vaan ai. Saa nähdä minne sitä lähtee, kun alkaa osoitteet olla melko vähissä. Tai ne, jos on niitä osoitteita, vaan on vähän niinku väärässä suunnassa. Vähän venähti se Jallivaaran reissu, kun se tuli niin mahu. No niin, se oli tasan 600 kilometriä ja 300 metriä oli, kun oli hallin pihalla niin tripissä. Ja 8 ja mitä sitä puoli, 8 ja puoli tuntia meni.
ajoaikaan, niin se venähti se lenkki, niin jos on hyvänä kelirikon aikaan, niin saada tyhjäksi aina samalle päivälle kuorma, niin pääsis tuonne yläperälle sitten seuraavana aamuna takaisin, niin siellä sitä on puita kuitenkin. Täällä allalla on vähän kahtelussa. Katoahan täällä on... Jaa, enkä kun se vaan nyt on uudempi vaaka käytössä. Ne on sen saaneet tuota kuntoon. Mitä ne tuossa tuo ottaa? Onko se nukkumassa siinä? No, on paikan valinnut sekin. Eikö se näkyy tuolla auton etupuolella kävelee? No joo, eipä siinä. Minäpä lähden tuota mittailuhommille. Joopa se joo. Piti lähteä Etelänmailla käymään lenkkipyörähtämässä, että saa yhden lisää kiilakuorman. Luulle on nurkille, tulin tänne. Kaaliksen lämpövoimalalle kävin viemässä yhden NR-kuorman. En tiedä mistä tulee NR, olisiko se energiaranka tai joku. Suomessa puhuvat sitä NR:stä. Semmonen, niin tulin kahtomaan tänne. Tämä oli joku lastarilanssi minun käsityksen mukaan, mutta siinä on vissiin sen verran lähellä jo tappinoja, että siitä hyvällä tuurilla saattaa kurmia saada. Niin. On paha jottaa kuitenkin, että saapi päivän täytteen. Ympäseis olla jo kello, mitä se on, vartin 11 vasten. Ei kehtaa himaan lähteä. Nyt tässä alkaa täällä, niin täällä alkaa kapuloita näkyy. Kapuloita näkymään, joo. Näin tästä kun ohi ajaa, niin näyttää, että ne on lähellä, vaan kun ajat tuohon viereen. Niin ei päästä yllä ottamaan kiinni. Nämä on ihan selviä lastaripinoja. Nämä nuihin ei ole mitään mahdollisuuksia. Mäntytukkia juuri yltää ottamaan. Tuossa on havuja. Tuossa on kans. Tuosta yltää ottamaan, vaan se saapi ottaa tuota. Toinen kaveri tulee, se ei tuota. Ihan niin vikkelästi nakkele kuorman. Saavi ottaa tuosta, mikä on lähempänä. Semmonen, niin tuota... Pitää kata johonin pinolle asettaa tuot tietenkin. Semmonen, minäpä käyn kääntelen kahtelemassa tulla kääntää paikan. Saisiko nuo piru tuolta, olisiko tuo niin hyvä tuuri, onko nämä niin pitkiä nämä puut, että tuossa saattaisi olla, että se just ruistuu kouraan kiinni. Joo. Katsotaanpa yltääkö niitä tuolta ottaa. Piru, kun on tuolla koivun pätkien välissä, nouseekohan ne tuosta yli. Ei tässä ole tuonne alle tätä puuta edes. Nyt se. Siitä ja
pikkusen se tulee lähemmäs. Ei niitä kyllä käsiin tuu tuolta reviittää, nää on jäätynyt tuon. Se tuli vähän lähemmäs. Nytkö tulis nuo loputkin? Ui! Ei riitä tuota vähän täältä päästäkin. Siihti. Pirukon on tuo kahden koivun välissä tuolla. Joko ne tuli niin lähelle, että niihin yltää kaikki. Ja tätä mä tuon vipupuu tuohon huudelle. Tule lähemmäs. Ei tarvi paljon lähemmäs tulla. Joko siihen ylttyy. Se kääntyy vähän sitten. Koura aakin nyt yletintä vähän ulospäin. Ei ihan yli. Se on aina siitä se 2 sentistä kiinni. Joko se nyt ottaa sen? Nyt se on leukojevani. Tuolta mitä ne nuo on. Sattunut kovaa hommaa tietenkin käsiin tuolta alakkaan noita. Tuleeko se tuo pätkä tuolta lähemmäs? Tulee. Tuliko se? Tuli se. Kävin melkein kahtoo tuo kärryn paino. En minä siihen usko, että siinä on mukavan 16 tonnia tuossa. Se on tuolta kun urkkii. Kilometrin päästä. Ollaan vähän niinku kamikatse lanssissa. Ei siinä paljon ihmisillä huoleta, että puuauto tekee kuormaa tien laihassa. Nostetaan vaan tuolta yksi kapula vähän lähemmäs, kun näkyy kaukana ole. Joo. Melkein kahtomassa tuossa. Mitä tämä oikeasti painaa? Tämä on ollut niin semmoista repimistä ja riuhtomista tämä minun lastaaminen ja vaakaaminen täältä. Ojan takkaan vejelin noita kalikoita lähemmäs. Joskus laittaa kyltit tuohon kahta puolen auttaa ne semmoset siniset kamera over vaagni vai mikä siinä lukkee siinä kameravalvonta
kameravalvonta kyltit laittaa tuota. Tuo, niin hillittäisikö se ollenkaan noita autoilijoita? Majakat ei kyllä. Majakat, niin, sehän taisi joku kirjoittaa sille johonkin kommenttiin, että tuota, majakat kun on päällä, niin ne vaan lisää kaasua ihmiset näkee. Tien tukkoja on. Siinä on. Mikä auto tämä oli? Imu-auto. Ajo ohi niinku kuuluukin ai. Piti tehdä tuommoinen peti töppösten alle, että tuota pääsee tuota vähäkään lähemmäs tuota. Se ei paljon tarvitse. Mä enkä nyt ole oikeastaan vähän puolta puoli metriä, ei me saman metriä ihan linkussa olla tuolla tuon perisen. Auttaa jo paljon ja sitten kun panne tukijalan alle tuohon kunnolla puita, että se ei painottu penkkaan, niin sitähän melko lailla nosteli. On hyvän painoisia puita osaa. Täällä pohjalla varsinkin, kun ne on tuota lumessa matkaa täällä ja varmaan vettä ei ole niin mahdoton tuossa. En ala tassailemaan onni painavia. Virrat panin kameraan päälle, mutta en pannut kuvaamaan. En tiedä mikä siinä tuli. Taas tuota ajatus katkas, kun painan, kun kuuluu se pilipatus, että siihen tuli virrat. Ja kun minä monesti kun alan kuvaamaan, niin minä painan vaan suoraan tuota kuvausnappia, niin se alkaa niin suoraan filmaamaan sitten sitä. Vaan se vissiin nyt meni mulle ajatukset kanssa. Saa nähdä tulleeko ne kuivat kelit tuota loppuviikoksi, niin kuin se povaakin tuon tiistai on nyt. Niin tuota. Keskiviikosta ettei mä katsotaan saada jäähtyä. Kuulostatte huomenna aamuna olla tyhjiä autoja mahdollisimman paljon, että pääsee tuon. Tonnilappu teille, jos se on pakkasilla.
vähän, mikä lumiin määrä tuli. Tääkin noita tippuskunnalta vähemmän. Tänne ei ainakaan tieletti. Kuitenkin sattuu semmoseen kohtaan, että ne luiskahtaa tuota, luiskahtaa tolopon välistä tienpää. Ei niitä tullut isommin aseteltua näitä puhuja. Jos joku sattuu tuttu olemaan tiistaina Kasparissa, niin tämä on justissa se kuor. Tai tämä kuormas. Oho! Suoraan toloppaa, vaikka ei ole tarkoitus. Aijaako sieltä joku 200 pää? Otetaan toiset. Toiset hanskat. Yksi auto tulee tuolta takkaapäin, niin tietääpä. Ketinkiä nostas. No mä näin siihen vierekkään ne ketti. Kyllä siinä on. Lokaalta kettä. Ruuka ei näin. Ei tule. Vähän niin kuin sievästi lähtee laskemaan kouraa. Kerkevät jarruttaa josta. Tuleekin auto. Mitäköhän ne nämä pönkkäpuut mulla tuota pönkkäpuut, kun telapuut täältä siirtää johonkin, kehtaa tähän asfaltin reunaan niitä jättää. Yksi auto oli tuolla laittanut jo aikaisemmin, minä siirin ne tuolta. Ne oli tuolla koko hytään rinnalla, missä ne oli tuolla. Nostin tuohon. Ja siitä saa seuraavakin ottaa, kun ne on kerran toiminut hyvin tuossa. Oho, no! Kone on ylhäällä kaikki jalat. Kuinka tuli kauheat äänet tähän, kun mulle ei mikkejä ole matkassa nyt. Tää on ne matkassa vai minä niitä alkanut yhdistelemään. Tulee mahdollisimman tuota aito ääni. Mikä se näissä oli se numero 2100? Jousia minä en vissiin panna tuota nousen. Kilistäjät on.
Pitää tuota ajaa vähän eteenpäin. Siivota toti. Joo. Alkaa vähän mennä semmoiseksi kylmän tuntoiseksi tuo, niin tuo ilma-ala. Tulee semmoisia kylmiä hönkäyksiä. Entisen jäänpä tienpenkka siitä. Piru muuten niin korkealle pitää tuo koukku laittaa, niin vielä se onko tältä ojanpenkalta laittaa. Vieläkin saisi olla pitemmät käy. Mutta se totuus valkenee, että mitään. Menikö se päin persettä? Kovaako? Puntari homma, ei se mulla auto pikkusen jää vaijaksi. Ei, tämä on ihan hyvä. Ihan hyvä paino. Joko se tuli niin paljon ohi? Saapi puhista. Tuossa on. Tämän päivän ajanut tuossa vanha miehen kanssa. Tää vanha ja vanha, mutta tuota peräkannaa ajettu tuossa, niin tämä on ollut mukavaa, rauhallista ja lepposaa tämän päivän ajan. Minä sille jätin tuon jo vähän lähempänä oli tuo pino. Helpompi lastata siihen. Joo. Eikä se. Muuta kuin nokka kohti Kaasporia, joo. No joo, nytpä ne on kuorman lähetykset tehty ja pinolta lähtökahavit herrysästi. Ja minä en muistanut vissiin sanoa tuossa, niin joo, hupparisesonkin on nyt niinkö tähän vauhtiin ohi. T-paitoja tulee nyt tuota varmaan tällä viikolla. Ja niin, niitä aletaan painattelemaan sitten kohan välit ja vehkeet on kunnossa, niin systeemit kunnossa, niin sitten aletaan painattamaan niitä. Ja lippalakkeja kans tulee, niin erikseen.
voi ostaa tai lippis ja teepata paketteja. Pikkusen on huokeampi kuin erillään ostettuna. Pitää katsoa vielä se hintapolitiikka, mikä niille tulee, mutta minä luulen, että 25 euroa hujakolla on se paita ja 25 euron se lippalakki. Ja 4-5 siitä 5, niin sitten olisi varmaan passeli tuolle. Teepaita ja lippis paketille. Minä niistä laitan vielä tietenkin kuvat etukäteen, minkälaiset on ne paijat ja ne lippalakit, niin saappaat valita sitten, että haluaako erillään. Ne pitäisi olla sillä sävyjä, eikä tosiaan ole mustia, että ne on niitä navyvärejä. Sen puolesta pitäisi passata kesken. Silviisi. Eikä te minä puottelen menemään. Täällä alkaa puhelin sumaa purkamaan.